Pyhäpäivä Lakkolan blogi numero 13. Onko? En tiedä. Toivottavasti on, koska näitä on taas tullut pitkään aikaa. Siis todella pitkään aikaa en ole päässyt tekemään vlogeja. Viimeksi kun tein, siitä on jonkun verran aikaa. Ja tässä on ehtinyt tapahtua vaikka mitä tällä välillä. Käyty messuilla. Mitäs tässä nyt on muuta tehty? Ei ole mitään hirveän tärkeää, ainakaan teitä ei kiinnosta mikään, että minä olisin tehnyt jotain tuhu. No joo, siis tärkeimpänä 10,000 tilaajaa saatiin täyteen. Yes! Meikä peukuttaa sille niin lujaa kuin pystyy. Miten voi peukuttaa niin lujaa kuin pystyy? Mä haluan kiittää 10,000 tilaajasta ja samalla spessuvideon tykkäyksestä. Mitä siihen nyt? Ei siihen voi lisätä mitään. Siinä yli 3,000 likeä, 20,000 näyttökertaa. What can I say? Niin. Aivan upeeta, mä... Mitäkään mä taisin pyytää, 1,000 likeä siihen videoon, nyt siinä on kolminkertainen määrä. Wow. Thank you. Ja teillä nyt tässä sitten. Kiitos. Meitä kiittää ja kuittaa. Mutta tästä videosta vielä. Ja mitä nyt tässä mulla on kuullut? No eipä tässä tärkeimmät asiat käyty läpi. Ei syvennyt tässä niin hirveän meikäläisen elämään. Eli pyhä päivä, teidän 10 kysymystä taas meikäläisen käsittelyssä. Käydään tsekkaamassa teidän kysymykset. Mitä te olette kysynyt multa, niin... Käyvä kattoo. Kysymys numero 1. Mikä on sun lempijalkapallojoukkue? PS haluan tietää. Jaa. Kyllä se varmaan näistä on Bundesliigasta. Dortmund varmaan meikäläisen suosikkeja tällä hetkellä. Vaan koska siellä on Lewandowski. Upea pelaaja. Milloin tulee seuraava? Missä kaupungissa asut? Ja missä päin siellä? Ehkä varmaan nyt. Ja missä mä asun, niin mä asun Jämsässä. Ja missä siellä? Kysymys kuului. Niin, asun... talossa. Good to know! Oletko ajatellut käydä YouTube-miiteissä? Ja joo, oon ajatellut käydä varmaan seuraavassa niin sanotussa isossa YouTube-miitissä. Elikkä se Tampereen YouTube-miitin mä missasin, oli töitä, mutta seuraava olisi tarkoitus mennä. Mä oon katsellut siitä YouTube-miitistä videoita eri kanavilta ja näytti aivan helvetin hienolta tapahtumalta. Että porukka oli paljon. Sieltä puuttu vaan jotain. Niin joo, meikäläinen puuttu sieltä. Joo. Voi, olisiko päässyt? Eipä siinä mitään. Olisin mielelläni lähtenyt sinne. Lakko, onks sun huoneessa kitara? Joo, mä tiesin, että toi on hyvin jo nef. Ei. Siis mistä sä voit päätellä, että mun huoneessa on mukaan kitara? Kalastatko? Jos kalastat, niin milloin saat ensimmäisessä kalas ja millainen se oli? En oo hirveesti kalastellut, että mitä nyt lapsena tullut kalasteltua paikan tai kavereitten kanssa pienenä, mutta ensimmäinen kala kyllä totta kai, kaikki muistaa ensimmäisen kalansa. Mulla se oli semmonen joku... Tätä pieni ahven ehkä. Ja siis mä sain sen pilkkimällä kesällä. Jäi evästään koukkuun kiinni sillä kiskasin sen sieltä järvestä ylös ja se oli ehkä, no olisiko se ollut tätä pieni ahven. Se olisi mennyt ennätysten kirjoihinkin, mutta Guinnessin World Records ei hyväksynyt sitä, koska se oli kesällä pilkitty, niin I don't know. Lopuus kuulostaa Stitchiltä. Siis liloja Stitchiltä, siis siltä Stitchiltä, what? What? Mikasa dukasa? Mitäs? Ahan nimin svamilit. Mitä? Ei voi. Parasta biittiä. Parasta biittiä. Ja tarkoitatko sä onuksia, nuuskaa vai? Hydit! Oletko kokeillut lesboseksiä? Totta kai minä olen kokeillut. Totta kai. Toimii meikäläisellä. Niitähän on monella eri sivustolla. On Pornhubis, Rettupes. Osaatko laulaa köyäs, siis Robinia? Joo, harva tietääkin se, että meikäläinen osaa laulaa Robinia. Vaikka sitä itse... koskaan julkisesti myöntänytkään, mutta nyt myönnän, olen loistava laulamaan. Tässä näytö. Mun sydän! Anteeksi. Mun syy! Mä tarviin vettä. Imetkö lekaa? Bitch, I ain't Miley Cyrus. You get that? No mutta joo, siinä oli pikaisesti käyty teikäläisten 10 kysymystä. Vastasin parhaalla mahdollisella tavalla, niin kuin yleensä näin näissä tulee tehtyä ja... Eikö siinä? Pyhäpäivä Lakkola numero 13. Nyt ei muuta kuin thumbs up ja kommenttia. Tilatkaa meikäläisen kanava, se oli Lakko täällä ja seuraava video. Peace!